Jaha, uutta formaattia kehään. Perjantai porreet Nikon kanssa. Ja sitten vastaillaan teidän kysytympiin kysymyksiin niin VS-muodossa. Pemari VS Mersu. Sanotaan Pemari. Kaikki tietää varmaan siihen syy, minkä takia tällä hetkellä. No, kaksi Pemaria pihassa. Seiska vastaa X5. Heitittepä heti pahaan siihen kärkeen. Minä sanon silti X5. Koska se on korkeampi ja siinä on vetokoukku ja näin, niin se on enemmän meikälle käytännöllisempi. Seiska on ihan hyvä tuohon työmatkailuun, mutta siihen tulee varmaan joku sähköpörriäinen ehkä tilalle tai joku muu auto. No en tiedä, kyllä mä voin olla, että mä laitan tuon Seiskan niin nätiksi, että sillä passaa huristella menemään. Onhan se kumminkin aatelisten auto. Mutta joo, makaronin laatikko vs. lasagne. Sanotaan makaronin laatikko ehota ykkönen. No niin, sitten tulee heti hyvää kysymystä kärkeä. Mikä on paras kryptovaluutta? No sanotaan VS-muodossa tämäkin. XRP vs. Ethereum. No, etitte pahaa. Ethereum on enemmän salaa kuin sanotaan Ethereum. Cardano vs. XRP. XRP ehdottomasti on hyvä. Sitä vaan ostelemaan. No niin, sitten mennään taas. Lottolaput vs. kryptot. No kryptot ehdottomasti. En mä lottoa hirveän. En usko siihen, että sattuisi voittamaan lotossa. Kryptoissa voi voittaa. No joo. Sitten omakotitalo vs. kerrostalo. Sano omakotitalo, koska minä olen tämmönen touheja tyyppi, niin kuin olette huomannut, minä tykkään tehdä piholla asioita. Tuohonkin tempasin tehdä tuommoisen tiilekön niin sanotusti. Kerrostalo sopii niille ihmisille, jotka tykkää helpommin asua, koska siellä ei tarvitse tehdä tämmöistä hössäämistä koko ajan, mitä minä esimerkiksi häärään täällä omakotitalossa. Tykkään pitää pihoista huolta ja näin. Mönkiä vs. moottorikelekka. Jos asuisin Lapissa, niin ehdottomasti moottorikelekka, mutta kun asun täällä Pohjanmaalla, niin täällä tuota lunta ei hirveästi näy, niin on pakko sanoa mönkiä. Ja sitten Polaris vs. Can-Ami. Sanon Polaris, koska semmonen löytyy lähipiiristä. No Can-Amikin on hyvä. Siis loistava mönkiä kaikin puolin. Mut sitten mitä? Käsi ruppee puutumaan. Puhelin menee veen alle. Niin, mitä minä olin sanomassa? Mitäs VS-kysymyksiä vielä heitellä? Kommentoiko tähän alapuolelle, jos teillä on hyviä VS-kysymyksiä. Sali vs. jalkapallo. Tällä hetkellä se on sali, koska harrastan sitä enemmän. Jalkapalloa on pelannut pitkään ja tykkään sitä erittäin paljon. No, lempi jalkapalloseura. No, sanotaanko tälle, että Kupsi vs. SJK. Saakeli mitä kysymyksiä. Mä asun tällä hetkellä Seinäjoella ja Kuopio on muuten lämmin seura. Sanotaan silti Kupsi. Elikkä ei Seinäjokilaiset meikään möykyttäkö nyt tuon takia. SJK on mahtava seura kaikin puolin, mutta pakko sen vannoutuneena kupsivanina silti Kupsi tähän kysymykseen. Mut sitten joo, seuraava kysymys. Instagrami vs. TikTokki. Sanon TikTokki, koska mulla on siellä 29 000 seuraajaa. Ja Instagramissa on vaan se vaivaiset 7 000, mut sinne äkkiä vaan seuraamaan. Ja laitetaan YouTubeen nousu. YouTube vs. Facebook. YouTube ehdottomasti, tänne on mukava tuottaa näitä videoita teille. Poreamme vs. sauna. Sanotaan Poreamme, koska itse tykkään käydä salilla, niin sitten on mukava tulla rentoutumaan tänne Poreisiin. Mitäs sitten? Jalkaprässi vs. jalkakyykky. No ehdottomasti jalkakyykky. On tämmönen vanhan kanssa podari niin sanotusti. En oo edes podari, mutta salilla käyvä ihminen. Mutta sitten tuota penkki vs. mave. Penkki ehdottomasti, se kulkee paremmin itellä henkilökohtaisesti, niin sanon sillä perusteella penkki. Sitten tuota. Kaasugrilli vs. tuota hiiligrilli. Meillä on tuo pepperin kaasugrilli, niin sanon kaasugrilli tähän. Matkailuauto vs. matkailuvaunu. Sanotaan matkailuauto, koska se on helpompi liikkua ja ylipäätään mukavampi, ei tarvitse mitään vettä perässä niin sanotusti. Maastopyöräily vs. Minkähän heittäisi tähän vs-nä? Juoksu. No maastopyöräily ehdottomasti. Vamos. Oliko kaikki kysymykset siinä? Mutta hei, tilatkaa kanavia ja tykätkää tästä videosta, niin saadaan tää minun kanava niin sanotusti eteenpäin. Mulla on vähän mukava tämmönen perjantai-viilis rentouttaa salin jälkeen näissä porreissa. Niin. Tämmöstä videoa, jos haluatte nähdä enemmän, niin laittakaa mielipide videosta. Tein tämä ihan extempore niin kuin lonkalta vaan. Joo, nähdään seuraavilla videoilla. Niissä tulee tapahtumaan sitten paljon jännittävämpiä asioita.